kahvi. Siitä on se. Tämä tulee makea paikkaan. Kyllä! Hän on luovuttanut on Formula 1 maailman mestari. Kyllä! Mun käsi tärisee oikein. Kimi Räikkönen kaikkien aikojen kolmas suomalainen Formula 1 maailman mestari. Tuliko itku? Tuliko itku? Alusta loppuun asti, niin ei tällaista käsikirjoitusta, niin maailman parhaat käsikirjoittajat sitten kirjoittavat. Timpo, mikä siellä on? Täällä on aivan mieletön fiilis. Kaikki Ferrarin mekaanikot hyppivät kiviin fysiomaan varmalle kaulaa ja aivan uskomaton tunnelma. Hienoa olla kauden kanssa. Mä olen kiinnittänyt uuttelemaan, hyvät naiset ja herrat.